Miksi susta tulisi hyvä idoli? No, kato mua, eikö se ihan selvä? Mulla on varmaan selvä käsitys, miksi sut pitäisi valita idoliksi. Joo, mä oon kaunis poika, mä saan sen takia tuhansia ääniä. Niin just. No missäkin sä toi erikseen? Mm. No niin, katsotaan. Laula. Okay. No niin, laulan Madonnan Like a Virgin. Mm. I made it through the wilderness. No, I made it through. Like a virgin. Touch for the very first time. Mä toivon, että sä et harjoita, mutta se olisi traagista, jos sä sanoisit nyt, että sä olet vetänyt puoli vuotta niin kuin peili edessä laulanut Evian pulloon. Ei. Sä et osaa. Nyt on jatkossa. Heitä. Se on häviö katseluvuille. Et mä en oo enää myöhemmin.